Petteri Valkeakoski Heraklisista, morjens. Karanteenijumpat jatkuu. Tänään tehdään tämmönen Training for Warriors-konseptin mukainen hurrikaani, jossa sä voit käyttää liikkeenä periaatteessa ihan mitä tahansa painoalla tai kehonpainolla tehtäviä liikkeitä. Jos sulla on mahdollisuus juosta ulkona tai juoksumatolla jossain muualla sisällä, sä voit tehdä juoksulla tän. Jos juoksu ei ole mahdollista, niin sitten näytetään tässä muutamia eri variaatioita, mitä sä voit tehdä. Tässä videolla on esimerkkejä liikkeistä. Siinä on liikepankit, liikkeet 1, liikkeet 2 ja liikkeet 3, josta sä voit valita tähän jumppaan sua miellyttävät. Tai jos haluat olla kova taistelija, niin sä valitset sua epämiellyttävät liikkeet tähän jumppaan, koska se kasvattaa henkistä vahvuutta. Okei, eli ensin tee joku kehonpaino, lämmittely, dynaamisen venyttelyn talle. Sen jälkeen niin tehdään jumppa, joka koostuu seuraavasta. Liike 1 on joku sellainen hengitys- ja verenkiertoelimistöä rasittava. Esimerkiksi juoksu, naruhyppy, boksille nousu, askellus pallolle, renkaalle, penkille, nousurenkaalle, penkille. Mitä ikinä sulta sattuu löytyy. Kuntopyörä voi olla kanssa, jos on kuntopyörä, niin poljet sitä intensiivisesti, tosi kovaa, niin semmoisen 15-20 sekuntia. Sen jälkeen sulla on kaksi muuta liikettä, joita sä teet 10 toistoa. Ja toistat tämän saman syklin, nämä kolme liikettä, 3 kertaa ilman taukoja. Se kestää silloin noin 3 minuuttia, jonka jälkeen sä voit pitää 1-2 minuutin taukoa. Sen jälkeen sä oot valinnut toiset liikkeet, joista yksi on tämmönen juoksun tyyppinen liike, joka kuormittaa hengitys- ja verenkiertoelimistöön. Ja sit siinä on 2 voimaliikettä, joka voi olla vatsalihaksia, ojentajia. Siinä voi käyttää kahvakuulaa, kuntopalloa, hiekalla täytettyä säkkiä, reppua, johon sä oot kerännyt tavaraa. Ihan periaatteessa mitä tahansa, tai tehdä pelkillä kehonpainoliikkeet. Kaikki näitä juttuja on tehty meidän cross training -harjoituksessa, niin te kyllä osaatte ne liikkeet ja voitte keksiä niitä itsekin. Se toinen erä tehdään ihan samalla tavalla kuin se ensimmäinen, aina 3 liikettä putkeen ja sen jälkeen sitten 2. kerta ja 3. kerta. Ja kun näitä settejä on tehty se 3, tulee se toinenkin erä täyteen, taas levätään 2 minuuttia. Vedetään koko setti uudestaan ja vielä 3. kerran läpi. Niin tässä sulla on semmonen noin, vähän riippuen kuinka pitkät jäähdyttelyt tulee perään ja kuinka pitkä lämmittely, mutta semmonen 45 minuutin kotiin. Jos tuntuu siltä, että aika ei riitä, niin sä saat tiivistettyä 15 minuuttia sillä, että pienet lämmittelyt, sit sä vedät 3 kertaa ton 1 erän läpi, 9 minuuttia plus tauot ja sitten pieni jäähdyttely. Sillä sä pääset 1,5 tuntiin saat tehtyä, jos aika ei riitä, niin 20 minuuttia 1,5 tuntiin saat tehtyä. Mutta seuraavaksi tulee vähän esimerkkejä liikkeistä ja jumpan suoritusohjeet tuossa videolla. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Hyvää perjantaita kaikille.